Olen kohta tehnyt näitä hommia 15 vuotta. Olen hyvä siinä mitä teen, mutta silti minusta tuntuu kuin tekisin väärää asiaa. Tai olisin väärässä paikassa, miksi? Olen ollut uskossa jo muutamia vuosia, ja olen vaimoni kanssa mukana avioliittotyössä, mutta edelleen tuntuu kuin jokin puuttuisi elämästäni. On kuin olisin löytänyt jotain erinomaista, mutta en vielä olisi oppinut nauttimaan siitä. Parasta lähteä selvittämään ajatuksia ja rukoilemaan. Tämä ahdistava olo on jatkunut sisälleni jo niin pitkään. Olen ulkona toimistolta. Ei minulla kyllä ole yhtään nälkä, pakko vain saada kirkasta ajatuksia. Rakas Jumala, auta minua luopumaan. Jumala, auta minua luopumaan siitä, mikä estää minua tekemästä sinun tahtosi mukaan. Auta minua kasvamaan uskossani. Ja se eilinen Raamatun kohtakin kiertää ajatuksissani. Jeesus sanoi, silloin on käyvä näin. Mies oli muuttamassa pois maasta. Hän kutsui puheilleen palvelijat ja uskoi koko omaisuutensa heidän hoitoonsa. Yhdelle hän antoi 5 talenttia hopeaa, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykyjensä mukaan. Sitten hän muutti maasta. Se, joka oli saanut 5 talenttia, ryhtyi heti toimeen. Hän kävi niillä kauppaa ja hankki voittoa toiset 5 talenttia. Samoin se, joka oli saanut 2 talenttia, voitti toiset 2. Mutta se, joka oli saanut vain 1 talentin, kaivoi maahan kuopan ja kätki sinne isäntänsä rahan. Rene, voisitko sinä kuvitella hautaavasi Jumalan antamat talentit vain maahan? Etkä käyttäisi niitä lainkaan. En ikinä voisi haudata antamaasi talenttia. Mutta sinähän olet haudannut talenttisi. Olet haudannut sen omaan työhösi, etkä minun työhöni. Herra, en halua enää haudata talenttiani. Auta minua kaivamaan se takaisin ylös sinun käyttöösi. Palaa nyt takaisin kotiisi ja puhu vaimosi kanssa. Hän tietää, mitä teidän tulee tehdä. Hän on rukoillut minulta vastausta ja minä olen sen hänelle antanut. Missä minä muuten olen? Jännittää tulla kotiin. Mitäköhän Pia sanoo mun ajatuksesta tai oikeastaan siitä vastauksesta, jonka sain rukouksessa? Meidän pitäisi puhua. Minusta tuntuu kuin Jumala kutsuisi tekemään jotain, millä on tarkoitus. Mitäs jos lähdettäisiin lähetystyöhön? Jippi. Jihu. Etkö olekaan vihainen? Tätähän minä olen odottanut kaikki nämä vuodet. Mitä meidän pitäisi tehdä seuraavaksi? Haetaan opiskelemaan lähetyslinjalle. Kansanlähetysopistolla alkaa juuri haku. Mennään.